Hello. Hello. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on aloitettu semmoset hommat, että mä olisin halunnut kuvata tämä oikeastaan niinku uudestaan alusta. Mutta vitsi on mahtava. Nyt täytyy sanoa, että kyllä silloin kun ammattilaiset suunnittelee ja tekee, niin onhan se jotakin eri. Kato nyt. Me ollaan nyt ruvettu testailemaan näitä johtoja tänne paikalle. Se mikä tässä nyt on alkupitäinen niin tarkoitus, että kun meillä ei ole vielä täällä semmosia niin johtokiinnikkeitä, niin me laitetaan kaikki vähän niin paikalle ja sitten me katsotaan vähän kohdat ja me varmistaa, että me porataan oikeaan kohtaan nämä. Mutta vitsi siis kato miten nämä sopii tänne ja miten nämä saa tänne kiinni. Nämä on siis niin hyvät. Nämäkin tulee sitten, niin nämä vejetään tuonne. Todennäköisesti mä poraan tähän suutinkiskoreijat ja se vetää siitä sitten kiinni. Niin tulee ihan viimeisen päälle. Ja täällä on kato autosportti näin. Ai ettäkö siitä tulee hieno, siitä tulee niin makia. Semmonen meillä olisi, meidän pitäisi katsoa, että kaikki johot sopii nyt paikalle. Eli ne on nyt vaan tehty, niin me joudutaan todennäköisesti sitten vielä tosiaan tekemään näitä kiinnikkeitä ja tarkastelemaan kaikki. Tuohon muuten Jokke, niin saat valita, että haluatko pitää sormia siinä niin kauan, että tää auto on valmis vai laitetaan teipin palanen suojaksi siitä. Muistin just, että tuossa on suora reikä imosarja, niin siihen voisi teipin palan laittaa. Heitetään siihen tapettia. Heitetään siihen tapettia, mutta joo tosiaan nyt täällä sisälläkin, no tuu nyt kahtoon, mä vähän näytän täällä. Tämä on tosiaan keskeeräistä vielä. Me käytetään vielä pois, mutta mä niin, tulin mutta ennakoimaan. näkee, että mitä niin tapahtuu. Eli täälläkin on esimerkiksi, meillä on, tää on tää erillinen levy niille ekuille ja niille, niin katookko tää tulee tuonne kiinni. Sitten nää käännetään tänne näin. Ai että, kuin makia se on sitten. Sitten tänne tulee vielä, niin täällä on nää 888, niin sen liittimet tulee kaas tänne. Näissä ekun liittimissä, näissä on tässä pillettiosat päällä. Elikkä se suojataan niinku tuo, niin näissäkin on vielä teipit, kun se on kato liimattu niin päällä. Niin näistä pitää tämmösiä, että jos joku näyttää semmoista huonolta, niin se johtuu siitä. Ja kaikissa on kato tämmöset, kato näitä suojia. Tämä on parasta. Hienointa ja parasta. Nyt vaan tosiaan pitää... Niin, tulee värkkää nyt, niin ei tarvitsisi laittaa työkamppeita, ei tarvitse laittaa päälle. Mutta kyllähän tässä oma hommansa vielä on. Mutta se on kiva asia, että osia tulee. Ja nyt näytti justiin, niin keskiviikkona on meidän turpoahdin pitäisi olla täällä meillä. Sitten tulee Pyry tekemään pakosarja. Mutta kone on periaatteessa on semmonen, että se voidaan nyt vaan laittaa paikalle ja sillä ajetaan penkissä. Sitä ei tarvi ottaa toivottavasti ainakaan pois. Siis sehän on jo paikalla. Niin siis niin, että se on paikalla ja sitä ei tarvitse toivottavasti ottaa pois. Sä menit viime videolla mainittiin, että seuraavassa videossa on aika valmiin näköistä. Joo, no eikö tää oo? Se näyttää itse asiassa vielä samalta kuin silloin viime videossa, mutta niin. Kuijut paikalle ja välisenä paikalle ja koelaita paikalle. Ja... Niin, semmosia siinä kaikkia tulee heet. Katsotaanpa, että miten tämä nyt edistyy. Kato nyt vaikka tässäkin. Meillä on kiiperin paikka tuossa, niin tuo johto tulee tuolta. Meillä on tässä tämmönen haara, niin sitten se laitetaan tuolta ja me laitetaan se tuonne alas. Tuohon porataan sitten reikä sinne. Kuinka kivaa se on, kun tiedätkö, että kun ne ei pyöri mitään 100 rinkiä tuolla. Ja sitten tässä on näin. Rearkutti. Tämän verran tulee menemään meillä tietopiuhaa tässä auton välillä, etu- ja takaosan välillä. Ja vaikka ajatellaan, että meillä on polttoainepumput kaikki muut tuolla takana, mutta kun käni menee ja meillä on se PDM erikseen tuolla takana, niin on kivaa, niin tässä ei hirviästi menee. Tietenkinhän virtajohto tulee tässä menee, mutta on siistiä. Tervetuloa tämmöisen keväisen auringon pariin. Car Vertical, koodilla Motorsport 20% alennusta. Täällä olisi kyllä Audi R8. Ei ole kolaroitu, mutta tää on ollut varastettuna jossain vaiheessa ja matkamittaria on ruuattu. Tää on tämmönen komia valakone R8. Pikkusen on joku, joka on ottanut nämä kuvat ja laittanut tänne näin, niin sanotaanko, että tuo skaalaus ei ole ihan vimpan päälle. Mutta nätin näköinen peli, V8 ihan tämmönen on. En ole ikinä ajanut enkä ollut kyysä, mutta täällä on niin 74 000 kilsaa on ollut viimeisin tiedossa oleva tuossa noin kilometrimäärä ja sitten se on ruuattu siitä 45 000. Eli varmasti tämmönenkin auto, niin tuossa voi äkkiä käydä semmoisen, että jos tulee jotakin huoltoja, esimerkiksi remminvaihtoja tai jotain muuta, niin yhtäkkiä sieltä otankin tuon verran kilometriä pois, niin ne saattaa mennä tuplasti yli oikeasti ne kilometrit sen jälkeen, koska ei voi tietää varmuudella sitä, että onko niitä vaihdettu vai ei, koska huoltokirjaa tuskin löytyy tässä tilanteessa. Mutta muistakaa käyttää koodia, tai sitten meillä on linkki, tuolla lisätiedoissa linkki, niin sitä kautta kanssa aktivoitte 20% tuo alennuksen. Niin aina kun katsotte autoja tai olette ostamassa, niin käyttäkää sitä. Nyt mitataan letkuja. 720 milliä. Mihin letkui? Oota, mikä letku tämä oli?
Täällä on yllättävästi osaa paikalla. Täällä on yllättävästi osaa paikallaan. Täällä on paiskittu duunia. Mä oon paiskinut tuolla yläkerrassa duunia, totta täällä rakentanut auto. Joo, meillä oli eilen tässä oli Ville ja Viljami ja Teijo. Tänään jatketaan taas. Nyt on niinku tämä viikko on se viikko, kun kasataan tämä auto toivottavasti valmiiksi. Tässä on nyt sen takia piti vähän tehdä ja nyt me joudutaan viimeisiä niinku mittauksia tekemään. Eli meillä on just esimerkiksi täällä näkyy, niin meillä on anturointitiejot on täällä tämmösiä PD-sensoreita. Niin meillä on tämmönen blogi ja tästä blogista me saadaan sitten katsottua niin kaikki anturitiedot. Eli tähän tulee vesipaine, etupaine. Eli etupaine on se mikä on kaasuläpään puolella. Eli ei imusarjapaine, vaan ennen kaasuläppää oleva paine. Ja sitten tulee pakopaine. Vesipaine, pakopaine ja boostipaine. Niin ne tulee siihen. Ja tämmösiä niin mitä on täällä niin johtosarja on laitettu kiinni, eli täällä on nyt näkyy, niin tänne ei ole vielä kaikkia siis kiinnikkeitä ei ole tehty, mutta täällä on nyt. Autosportti löytyy tuolta, niin se on melko näppärä vaihtaa tuosta. Saa laittaa vaan paikalle sitten sen, niin jos kone pitää vaihtaa, niin on helppo. Sisällehän on tullut aika paljon tavaraa paikalle. Siellä on nyt polttoainelinjastot on kaikki paikallaan. Johot tässä on kaikki paikallaan. Mun pitää vielä tänne hakea yksi O-rengas tähän tankkausletkuun. Nuo on kaikki tuolla paikalla ja niillä on vähän katsottu kohtia. Täällä on esimerkiksi Flektille on tuolla sulake ja kaikkia semmoista. Huohoti on täällä. Nyt me joudutaan laittamaan kohta välisinä paikalle, niin sitten saadaan sitä eteenpäin. Ovet on kasattu, ei ole paikallaan vielä, eli jos nostaa, niin tipahtaa, mutta ne on nyt kuitenkin kasattu tuohon. Ja otetaan ovipahaveja sitten, että saadaan ne. Takana on vähän puskurirautaa. Näissä ei ollut mitään, Pasi maalas näet, niin näissä ei kato ollut ollenkaan tää oli pelkkää lasikuitua, niin se, että tuli ihan paska tästä pinnasta, niin Pasi sanoi, että mä en vedä mustaksi sinne, mutta mä tiesin sen, koska nämä oli tehty niin väärin, eli näissä ei ollut sitä pintaa, niin ei sitä voi tulla hyvän näköinen. Vetää vaan mustaksi. Siinä on hyvä pohja. Alusta pitää vielä laittaa paikalle. Ja on tässä kaikenlaista, mutta koko ajan se etenee kuitenkin. Siinä on niin hirveästi tätä hommaa kuitenkin. Se tuntuu niin tuossa, että alkaa sitä kasaa, että no eihän se ole naps kops, kyllä se sitten kasautuu. Melko paljon siinä menee äkkiä aikaa ja sitten, että nyt varsinkin kun tehdään kaikille johoille ja kaikille vielä viimeisiä kiinnikkeitä, niin siinä tulee menee ja mietitään, että kaikki tulee kuitenkin hyvin. Mutta mä väitän, että tänä iltana kun tehdään, niin saadaan kyllä tosi pitkälle. Semmoisen esimerkiksi huomasin vielä, että eilen astuin tähän näin, niin huomasin, niin iskari ei ole kirrattu kiinni. Se tulee koko ajan nuin alaspäin, niin pitää kyllä tosi tarkasti käydä tämä auto vielä läpi sitten ennen kuin laitetaan. Että vaikka pitäisi olla, että ne olisi kaikki kiinni, mutta ei ole näköjään kiinni sitten, niin käydään vielä kaikki kunnolla läpi. Täällä on tosiaan niin letkuja on laitettu paikalle. Muutama letku joudutaan vielä teettää uusiksi. Nytkin mä lähden hydroskanilla käymään tuossa. Niin saadaan hommia eteenpäin. Ja kyllä tämä tästä pikkuhiljaa. Mutta osia joutuu hakemaan ja osia joutuu vielä tilailemaan. Yksi hyvä juttu oli, että nyt löytyy oikea kato, kun meillä on tuo kytkinkoppa tehty, niin Samsonaksella on heti tuommoinen kytkiakseli hyllysä, mikä me tarvitaan. Se oli huippujuttu. Ei tarvi sitten sitä ressailla sen kummemmin, mutta mä mittaan vielä muutaman jutun ja mä lähden hakemaan osia ja katsotaan myöhemmin, niin ruvetaan sitten taas kasaileen, laittaa kasaan päin. Löytyykö sitä Viljami työhön tarttuvat hanskat? Vähän on varmaan mun käyttämäkö noin paljon kuluu. Oisko niin? On kuullut, että nojailusta vissiin, niin ne menee kaas tuommoiseksi. Vain niin. Onko nyt? Taktiikka, että se ehtii aina ne kaikki sitä rikkinämäisimmät, että se on mukaan sen. Onko ne niinku alun pitää sun käyttämät ja sun rikkomat ja Viljami ottaa ne sen Mä jälkeen? luulen, että ne on Juhaa-hanskat, mutta se... Ei se käytä. Ne oli vähän tämmöset lasten Oliko ne niinku sen näköiset, että niillä on tehty töitä? suunniteltu. Täällä on auto edistynyt huimaa kyytiä ja tänään olisi tarkoitus saada vielä paljon enemmän autoa eteenpäin. Ja sä oot listannut. Sähän käskit, että pitää listata sinne, niin mä oon nyt listannut sinne. Saatko sä selvä? Vähän siitä täältä. Hyvä. Mä oon käynyt kaupassa ja ostoksille, niin sieltä on lähtenyt ostoslistaa pois. Mä voin laittaa ikkuna. No, aloita vaikka siitä. Ne on tuolla ylhäällä ottaa. Siellä lukee oikea ja vasen. Ja ruuit on tuolla pussissa, missä oli nämä peiliruit. Samassa pussissa lukee, että peiliruit. Tää sä Viljami kyselee. Kyselee, että paljonko otetaan voimaa tuosta moottorista. Kuka kysyy ja missä kysyy? KKM All Inclusive. Memberiryhmässä. Memberiryhmässä. Sä tiiset. Printtipiste-toimitusjohtaja tuli käymään, niin joutui heti hommiin. Niin jo. Vähän Vehkeet laitetaan. on vähän samanlaiset kuin omalla hallilla, mutta yritetään nyt. Vähän muuttunut.
Polovillaan lattialla. Tosiaan meillä on aika semmoisakin autossa ollut, niin täällä on niin hienot nämä kaaret, niin me halutaan, että niihin ei tuu sitten minkäännäköisiä jälkiä, eli vähän vaikka siihen osuukin jonkun verran, niin niihin tulee semmonen... Mikä se on? Body defense. Kiveiskusuoja ja tietenkin tässä tapauksessa suojaa niiltä naarmuilta. Mikä menee vauhilla autoon, niin ei heti ole tuo putki naarmuilla ja ruman näköinen. Kyllä. Siihen tulee se, niin kärsii vähän sitten potkia sitä eikä tarvi niin paljon varua. Vanhassa autossa oli semmonen tilanne, että siinä ei ollut alakuussa sitä ja sittenhän sitten lähti maali pois. Sen jälkeen siihen tuli tuommoinen hiilikuituteippi. Mutta kyllä se on hienompi, kun näkyy oikea maali. Vähän tuolta lattialta tuli noita roskia, mutta kyllä se siitä. Oliko mikä sulla mikrokuituliinaa? Niin On. voitais vähän putsata tuota ennen kuin laitetaan. Ihanpa antaa. Ja sitä fairivettä, niin mä saan se paremmin. Tää käydä keittiötä sisältä hakee. Keittiöstä rouvalta käyt hakkee. Välineet on sen takia vähän tämmöiset, kun muu ei pitänyt tulla näitä aseita, kun mä tulin vaan nopeasti katsomaan, mutta Mika laittoi mut heti töihin. Se sitten kantoi tuolta kaikki verimeet mulle, niin tämä voi ehkä onnistua. Kyllä se onnistuu. Mutta tämmönen on kyllä hyvä suoja, niin se ei oo heti semmonen naarmusen ja ruman näköinen putki. Mika, onko sulla jotakin lasta? On! Oikea semmonen. Hyvä. Saattaa olla jopa teidän firmalla. Hyvä. Kiitos. Se on jo täällä. Tää kannoit, hyvä. Kohta akkunat paikalla. No niin. Onko sä vaihtanut kuvaajaksi? Joo, tää on hauskaa. En mä kuvaa, mä vaan täytän tätä muistikorttia. Pitääkö laittaa semmonen tuki, ettei vapise koipeli? Siinä on vakkaatus. Joo, ei kohta ei pysty sanoa ediittipöydällä, ettei ole materiaalia mistä tehdä. Body defense paikalla. Näyttää Kyllä. hyvältä. Siitä Sitä kun se kärsii kuivuu potkia ja sitten. asettuu, niin hyvä tulee. No niin. Tässä on semmonen hyvä ominaisuus, kun sä tätä oikein hinkkaat, että tulee vaikka naarmuja enemmän, niin antaa kuumelmapuhaltimella lämpöä, niin ne naarmut häviääkö itestä. Kyllä. Ja ei muuta kaaren väriä, vaan se pysyy niinkö samanlaisena. Miten pojat? Edistyykö hommat? On valaamista. Valaamista pintaa. Tarkeneeko Säämara? Tarkene. Eilen täällä piti laittaa ovi auki. Siinä on rahkinut hommata tänne termostaattia. Mutta se suntilta aina käy kääntää. Sillä on sisällä 19 lämmintä ja täällä 25. Mä oon vähän ajatellut väärin tää varmaan, kaikki se pitäisi olla sillä, että pitäisi olla viiliä, että pysyy miehet liikenteessä. Siitäkö se johtuu, että täällä on joutomiehiä? Maraa, vaikka mä sua kuvaan, niin en mä sua pian joutomiehiä. Niin. Täällä on yksi joutomies ja se on kameran takana. Nyt tuli valmis. Nyt tuli hyvä. Ei muuta kuin kasa-aikaa loppuun, niin ei sen enää paljon kestä. Ei oo. Mä luulen, että me joudutaan ottaa vielä yhteyttä tässä auton teippauksessa ynnä muissa, niin ei oo viimeinen kerta. No niin, ei muuta kuin soitelkaa, niin tehdään pois. Kyllä, on hieno. Ja hyvä. Eikö Ville niin? On. Mitä sä asennat? Sammutinjärjestelmä. Pitää lähteä lukemaan ohjeita. Sä meet vaan kahville. Sitäkin. Tekosyy oli tuo kyllä. Tepi, No? ootko löynyt päätä tänään mihinkään? Ei. Et oo löynyt. Ei. Ootko saanut mitään aikaiseksi? Ollaan me Villen kanssa tässä kuule laitetaan nyt tätä sammutinjärjestelmää tänne. Suuttimia ja Onko ahas väli? Ei ollut onneksi. semmosia. Kerropa sitten, mulla oli ensin siihen idea, mutta sitten että olitte vähän viisaampina hoksannut, että siinä oli mulla olisi tullut virhe siinä. Ai joo, mä ensin. Niin oli puhetta tonne tankin puolelle laitettais 2 suutinta, mutta kun tällähän on täällä kuskin puolella sitten nämä kaikki paineensäätäjät ja nuo, niin siellä on nyt sitten molemmilla puolilla sammutisuuti. Tuolla on tuo suut. Vähän on pimien näköinen näyttö, mutta ei jaksa isua sen. Mitä muuta täällä on? Viljami on saanut aikaiseksi. Tuuppa Viljami näyttää, että mitä sä oot saanut aikaiseksi. Täällä vaikka mitä. Ootko saanut muutenkin kuin kengänjälki? Niitä on paljon. Tuolla on otettu kiinni. Elikkä tuo
sähän nyt osaat kertoa sen, että tuo ohjaa meidän kaikkia takana olevia sähkölaitteita, eli se on meidän taka PDM, eli Power Device Module. Justiin näin. Ja kun meillä on tuolla takana, niin meidän ei tarvitse vetää tuossa välissä hirviä määrää kaapelia sitten. Ja sitten kun meillä on takana, niin meillä on ees ja toinen. Ja sehän löysi paikan tuolta. Eli siellä on toinen. Meillä on 2 Motekin PDM nyt tähän tuli. Ja nehän on hienosti siellä oikealla paikallaan. Ja siellä on tommoset kumitissit tuolla alla, niin sitten kun se tärisee ja värisee, niin ei tapahdu mitään. Se ei tuu menehen rikki. Eli siellä on tosiaan tuommoiset pienet tärinäkumit tuolla takana. Oho, osuuko kuva? Semmoset on siellä. Ja sitten, mitä on sammutusjärjestelmän muut, niin täällähän on nyt, täällä on yksi. Eli tää on niinku tänne imusarjan puolelle ja tänne. Toinen on tällä puolella, eli se ampuu sitten tänne pakosarjan päälle ja tänne, että jos tänne jossakin vaiheessa tulee jotain, niin tuolta se sitten sammuttaa sen. Ja hyttiin meillä on vielä tarkoitus, niin kuskille pitää tulla tuohon 1 lähtö. Elikkä jos tulee tulipalo vaikka se on konehuoneessa, niin kuskilla on silti kalsarit märkänä. Muutenhan tässä on tänään syylläri joudutti ottaa pois, että saatiin tuo väliseinä paikalle. Ja väliseinässähän on vielä semmonen, että se pitää tiivistää. Elikkä täällä näkyy, sieltä vähän näkyy tuolta välistä. No aika hyväksi se on kyllä saanut, että siinä Lapino ja Antti oli yhtenä tekemässä, niin se oli tarkan markan mies siinä ja teki hyvä. Ja ovekka saattiin. Tiivistäjät laitettiin. Ne on kyllä otettu jo poiskin. Ei naarmuteta niitä. Sitten täällä on vielä yksi tämmönen moduuli, mikä saatiin paikalle, eli tää on Motegi E888 ja tämä on semmonen purkki, millä me saadaan ohjattua nuo pakotempit tulee tuonne purkiin sisälle ja sitten siellä on myös muita niin in and outputteja, koska tässä moottorissa on niin paljon niitä kaikkia juttuja, niin meidän oli pakko laittaa tuommoinen 1 lisäyksikkö. Ekua meillä ei vielä ole, siinä on Ekun liittimet ja paikka tulee olemaan tuon E888 alapuolella. Ja sisällä kun on sammutusjärjestelmä, niin meillä pitää sisällä olla kahava, niin tässä on laukaisukahava sille. Toinen on ulkopuolella. Sähän voit ottaa Viljami siitä niin kunnia, että missä se on. Joo. Sehän on viimeisen päälle makiosa paikassa. Ja eikö tää ollut se, missä muotoilua mietittiin? Joo. Sitä hinkattiin suunnilleen päiväsi. Päivätulokulla. Se on siellä ja... Täällä on päävirta katkaisi, eikö se ollut? Oh. Eli se on nyt niinkö virta päällä. Kyllä. Se pitää nostaa ja kääntää. Jos se olisi toisinpäin, niin sitten tuohon voisi käydä joku ja tapahtua exodus. Kyllä. Ja täällä on tää toinen Siitä voidaan nykäistä sitä auton ulkopuolelle, jos tulee tulipalo. pelli välistä. Kyllä. Ja letkuja on saatu hyvin paikalle, että täällä on nyt, tässä on meidän öljynlauhuttajan letkut, täällä on välissä tämmösiä tukipalasia, niin se yllättävästi tukevoituu, kun on 2 isoa letkua vetää yhteen muutamasta kohtaa, niin sitten tulee tosi jämäkän tuntoinen. Ja muuten on veetty tuonne kaikkia noita letkuja ja laitettu kiinnikkeitä. Kyllä se pikkuhiljaa etenee tässä. Pitkiä päiviä on, mutta nyt ollaan kuitenkin kasausvaiheessa, niin siitä se on ihan hyvä. Ja eiköhän se tästä etene. Jos te tietäisitte tämän tunteen, Alskukki vai mikä olikaan, niin siis postipatea jo pihalle. Me ollaan odotettu tätä australialaista pakettia liian kauan, mutta nyt se on täällä. Mä haluan vielä avata kokonaan. Täällä pitäisi olla tosiaan meidän nyt loput tarvittavat osat, eli nyt itse asiassa Weisspuffin vetarit on vielä tulematta ja sitten rattiupu. Niin. Täällä pitäisi olla nyt kuule meille osat tänne ja voi vitsi. Nyt otetaan laadikkoa pöydälle. On hieno paketti. Tää ei saa heti polttaa. Eikö siis laittaa pahavin keräyksiä sitä mä tarkoitin. Mä oon vähän tilannut extra flangeja. Katoppa semmonen heti semmonen esittely tässä pieni. Niin tää on vaan niin nopea. Billet Turbo Oil Feed Filter. Elikkä Turbosmartilla on tosi hyvä tämmönen. Elikkä jos mulla menee kone rikko ja laakeri rikko esimerkiksi, niin sen jälkeen vaikka sitä auton käyntiin, niin sinne turboon ei mene siinä öljyn mukana sitä paskaa, vaan se jää tänne näin. Niillä on myös semmonen, missä on paineen sääji olemassa. Mutta mä en ottanut sitä. Täällä on mulla tämmösiä extra flange laippoja. Nää on niinkö tarkoitettu Fresh Air porttiin, niin mä otan niitä vaan extroja. Sitten kato tätä porttia. Procate 50 millinen. Tämllä pysyy ahtopaine presis oikein.
Ja täällä on kaikki laipat ja täällä on muutama eri jousto ja tuolla eri jousia. Tää on makia, kun sinne tulee paljon jousia mukaan. Eli tuolla hoitaa tosiaan ahtopainit, jos se nyt joku kahtoo semmonen, eli ettei käy semmoista juttua, että se meillä piikkaa se ahtopaine. Viime vuonna esimerkiksi Suomen kisassa meillä oli ongelma parrassa, että meillä piikkasi ahtopaine. No niin, sitten seuraava. Tää onkin vähän erillinen. Antilak. Tää on Fresh Air Venttiili, eli me ohjataan taas tulee se, että me ohjataan niinkö pakosarjaan ohjataan ahtoilma, eli meillä ei ole dumppia ollenkaan se autossa tai tuossa tulevassa autossa, vaan me ohjataan sinne pakosarjaan kaikki se ilma, mikä tulee. Ja sitten myös silloin, kun meillä on osakaasulla, niin me ajetaan suoraan sinne sitten ilmaa sen jälkeen, niin se kauhio, tämähän oli jäykällä jousilla. Niin ohjataan sitä ilmaa sinne, niin me saadaan sille sitä turbo pyörii hyvin. Oi että, tämä on... Mä voin rehellisesti sanoa, että mä oon tänä aamuna kerennyt katsoa niin ensimmäisen kerran 7 aikaa, että moneltako se tulee. Ja sitten just ennen kuin tämä tuli tää paketti, niin mä kerkesin katsoa uudestaan. Tämä on täällä. Sitten se main thing. The main thing. Täällä on turboahdin, jos ei meitä oo koijattu. Oh. Ei moi että. Siis mä muistan joskus, kun se mun aikaisempi... Tuliko sairaaksi tuossa, kun juoksit pihalla alasti? Mä luulen, että se oli se australialainen pöly, mikä tuli. Niin, turbotekniikasta sen verran, että sehän on mennyt valovuosia eteenpäin. Esimerkiksi mä muistan vaikka silloin, kun mulle tuli EFR, niin se oli niinkö parasta. Ja nyt tällä hetkellä se ei enää oo, vaan tässä on nykyajan tulevaisuus. Nykyajan tulevaisuus. Niin. Meni. Eikö siis niin? Miten se voi olla nykyään tulevaisuus? Tässä on tulevaisuus. Hei nyt heti kun kahtoo tätä, niin muistat, että mun pitää tilata muuten Turbospeed anturit. Eikö mulla pitäisi olla muuten semmonen hyllyssä? Niin onkin. Niin. On makia! Ja se on hieno, että sä et siis nää ei paina enää nykypäivänä paljon mitään. Paljonko paino? On joku 6,5 kiloa. Kohiseeko laakerit? On mahtava. Nyt pitää ruveta sovittaa sitä vaan paikallisesti. Mutta tämähän on niin näppärä kokoinen, että eihän se ole mitään. No problem. Virolainen ystävämme sanoisi vain, että full boost. Tämä turpo kysyy, että laitetaanko meille monta tähän viereen. Pitäisikö laittaa sillä Ei sais compoundin tehty. Niin sais. Tää näyttää semmoiselta taas se pikkuturvu, mutta tämä puhaltaa kyllä paljon ilmaa. On maki. Hyvin mahtuu. No niin. Tämä oli loistava juttu. Aika hienoja juttuja, nyt voi pyrylle soittaa. Nyt vois pyrylle mennä soittamaan, me heti soittaa.